Se olisi sitten perjantai-aamu ja myrsky on täällä ohi. Katsotaan nyt millaista jälkeä se on tänne jättänyt ja aukastaan tää ovi tästä. Ovethan täällä aukeaa sisäänpäin. Tässä on hyvä syy taas minkä takia. Siinä on noin paljon lunta tuossa oven takana. Tuommoinen reilu puolisen metriä ehkä tuossa korkeimmassa. Jos sitä olisi vähän enempi tuossa, niin joku pieni mummo ei täältä lähtisi ulos. Kun se pitäisi työntää se ovi tuonne ulospäin ja työntää tuo lumi sieltä sillä ovella. Mutta ei tässä ole mitään ongelmaa nyt, kun ei se lumi tänne sisälle tule ja ovi aukeaa ihan normaalisti. Nyt siitä saadaan lapio tuosta sen verran, että päästään sitten tuonne sänttään. Noi säntän ovet tuonne aukeaa ulospäin. Siellä on sen verran nyt lunta, että ne ei aukea ennen kuin mä lapioin toi lumet pois. Jos nekin aukeisi sisäänpäin, ne ei olisi mitään ongelmaa. Niin mitä ne sanoi, että oliko se 30 senttiä, kun tuli lunta? Mistä mun täytyy etsiä mun noi lumisaappaat jostain. Ja täällä nyt kyllä paistaa aurinko, et tuolitkin on vietos ulkona, kun en ole muistanut panna sisään. Joo, mä etin nyt täytyisi mennä täältä kaivamaan. Kattoo vähän miten paljon siellä on, mut ei ainakaan tässä ole mitään ongelmaa. Ovi aukeaa nätisti, kun se on tälleen sisäänpäin aukeava. Eikä tuo lumi vaikuta tuohon esimerkiksi tuohon kynnykseen millään tavalla, kun se on aina alumiinia. Ei se ole puuta, et vaikka siihen tulee lunta ja vettä, niin se on yksi sama. Ja sitten nämä kaikki sivuthan on täällä alumiinia, ovi on terästä. Ei siihen ole mitään vaikutusta, vaikka siinä vesi tulee ja lumia. Täällä on etupuolella, täällä on ikkunan takana noin paljon lunta tossa, et tullut puoleen väliin ikkunaruutua. En mä tiedä, ei se siellä pihalla ole, mutta se on tähän tuuli vaan kerännyt sitä tuohon ikkunalaudalle. Tommonen. Mennään sekin harjaamaan sitten jossain vaiheessa pois tässä. Löytyhän nuo lumitossut tuolta kaapista. En ole vielä kertaakaan tänä vuonna tarvinnut niitä, mutta siinä ne nyt on. Ne ei ole nokialaiset, mutta kyllä ne ihan hyvät on. Nyt on sitten päästy vähän tässä lumitöissä alkuun. Ja en mä tiedä, jos mä tätä kaikkia nyt teen kerralla, kun ei mun mihinkään tarvitse tänään lähteä. Ja tässä on tosiaan aika paljon. Et tuolla on varmaan joku metri tuolla tien päässä, kun siellä on vielä aura mennyt. Ja joo. Tää voidaan tehdä tämmöisissä, tehdään puolet ja sitten tehdään puolet vähän myöhemmin tai vaikka huomenna. Ja mä oon nyt saanut tän etuosan täällä tehtyä, paitsi tämä auton tämä toinen puoli täällä. Siinä on ton verran lunta, en tiedä miten se tässä näkyy, mutta Toyotakin on saanut ihan uuden muodon tossa. Se on kokonaan muodostunut uudestaan. Aika hyvän näköinen oikeastaan. Siinä on tällä puolella on vielä tän verran lunta. Tuon toisen puolen mä oon tässä saanut jo tehtyä, että tää puoli rupeaa olemaan täällä hyvä. Joo, ei vaikea nyt kaikkia tehdä tässä kerralla, niin siinä jää sitten tommosen pikku pätkä tossa. Tehdään se sitten vähän myöhemmin. Lämpöä on tän verran ja sen takia se on suojalunta ja se on painavaa. Jos se olisi semmoista pakkaslunta, niin se olisi paljon kevyempää, mutta toi on tosiaan painavaa suojalunta, kun tuossa oli parhaimmillaan 4 astetta ja nyt se on jotain 2-3 astetta lämmintä, niin painavaa lunta. Joo, pidetään pieni breikki tässä nytte.